Eli kyllä mä vai voin valitettavasti sanoa, että on palannut niin kuin takaisin juurille. Mutta niin kuin mä aina jankutan tätä samaa, että valokuvien koko on suurentunut. Ja silloin kun mä aloitin valokuvien teon, niin mä haluaisin tehdä isoja valokuvia. Nyt jotenkin, että kun nyt kun kaikki tekee isoja valokuvia, niin on kiva tehdä pieniä kuvia. Et ehkä sekin... Sä vet vastavirtaa. Mä vastavirtaa, joo. Joo. Milloin sä aloitit? 80-luvulla. Että mustavalkoisia tanssipaikakuvia. Että silloin mä tein ne kyllä... Taas niin kuin siellä vanhempieni kotona Jokioisilla ja siellä oli pesukoneen päällä suunnuskone. Kyllä mä silloinkin itse vedostin. Mä oon aina vedostanut itse kuvani. Mutta niin kuin näet, tässä on passportileikkuri. Tässä on kuvaleikkuri. Tuossa alla on toi kuvien kuivauslaite. Tuossa vasemmalla on noi kehyksen leikkuri. Että kyllä tässä kaikenlaisia koneita ja laitteita on. Mutta kyllä tämä käsityönä mä tähän tein. Ja sitten sulla on valopöytäkin. Valopöytä, joo. Tällä puolella on tämmöinen ihan keikkaversio tästä. Mutta sitten tuolla pimiöpuolella, missä mä varsinaisesti sitten, tässä mä vähän valitsen näitä, mutta siellä mulla on sitten kunnollinen pimiö. Ei anteeksi, siis valopöytä. Mitä sä oot nyt viime aikoina, minkälaisten kuvien parissa oot työskennellyt? Mikä sua kiinnostaa tällä hetkellä? No kyllä se näköjään on mennyt aika pitkälle siihen, että mä... Teen samalla niin kuin näyttelyä, kirjaa ja portfoliota. Että jotenkin niistä ei kaikki, ei kaikki aina onnistu niin, että jokaisesta mä aloitan, niin sormia näpsäyttämällä niin syntyy kirja. Kyllä tässä niin kuin tutkimalla valokuvauksen historiaa, niin mä oon löytänyt jotain semmoista tavan tehdä, mikä mua on itseäni viehättänyt. Nyt sä valitsit sillä negaa. Nyt mä otan negan, että mulla on täällä valitettavasti kyllä täällä, mutta on tää nyt pimeä tää tila, mutta ei tää nyt mikään hirveä, vähän liian lämminen kuitenkin. Tää on semmonen mun siitä edellisestä projektista, tai siis näyttelystä löytöjä, mikä oli Heinolla, ja tää on nenäliina, mikä on vanha nenäliina, niin mä oon kuvannut tän itse asiassa tuolla mustaa pohjaa vasten, ja tästä mä teen nyt kuvan, pyöreän kuvan. Mitä sä tavoittelet tässä? Mikä? No, että se, kun se pyöreästä kuvasta tulee ton kokoinen, mun stanssi on ton kokoinen, että se näyttäisi hyvältä siinä kirjan sivulla. Että suurena on sitä pienenäksi, mutta mä tykkään, että se on aika kiva, että tulee niin yhtä paljon mustaa kummalta puolelta. Että se on aika sattumalta, se jopa löysi sen. Se voi olla... Se voi olla vähän isompi, ehkä vähän suurempi tästä, mutta se on aika lähelle, että siinä pitää olla paljon ympärillä mustaa. Silloin se on hyvän näköinen. On musta. Niin lähellä. Myös silmämääräisesti mä tarkennan, että mulla on tuonne raet tarkeni, millä mä sitten lopulta tarkennan sen sitten, eli tosta. Ja sitten niin, että se rae näkyy, ja silloin sitä kuvasta tuletaan. Tossa se kuva-ala on nyt. Ja... Tää täytyy koko ajan liikuttaa, muuten se jättää niitä jäljiä siihen. Noin. Ja sitten mä annan sille valkoiselle päälle lisää. Eli tässä voisi olla reikälevy, mutta mulla on aina se hukassa, niin mä oon lopetellut käsin tekemään. Ne ei ole kädet ei koskaan hukassa. Voisiko sanoa, että on oppii vaan niinku tekemällä? Joo. Ja just, kuinka paljon liikuttaa, missä kohtaa se ikään kuin... Eikä se nytkään ihan onnistunut kohdalla, mutta tuon toistaminen samalla lailla on aika vaikeaa. Että se siinä on ongelma. Mutta nyt se ei mennyt ihan kohdalle, mutta sitä voi, kun 3-4 vedosta tekee, niin sit aina vertaa sitä lopputulokseen, niin sitten huomaa. Ja tässä oli se pieni huntu vielä, että mä annan ihan tuommoisen pienen. 1/10 kokonaisvalotuksesta mä annan sit siihen. Nyt se periaatteessa voisi olla kohdalla. Kuhan se aina ihme, että mitä tänne kuvaan, mitä tänne, niin kuin ensimmäisen kerran, kun on joku hirveän vahva, muisti, että mitä mä kuvasin. Sitten täällä näkee, että Jumalan kautta sehän tulee sieltä. Sitten aina, kyllä se aina yllätys on, että kuinka hyvin se alkuperäinen idea toistuu siinä. Eihän mä sitä kuvatessa tuota varjoa niin tarkasti näe, kun mä sen tässä sitten näen. Että kyllä se aina parhaimmillaan yllättää tämä pimiö. Kyllä se käytyy valossa katsoa, että et sä vois sitä
tuolla pimeässä niin kuin, et niin kuin näkee, tuossa on aika, tuossa voisi olla vaan varjossa voisi olla, mutta kyllä tuossa niin kuin joka puolella sävyt näkyy. Tuollakin on vähän sitä, onko se, ei se nyt kyllä pellavaa ole, mutta jotain kangasmateriaalia se näkyy, että siinä ei ole, niin kuin, se ei ole puhki. Se vaan valo ei ole puhki, vaan siinä oikeasti näkyy sitä. Mä tykkään, että se on aika hyvä. Okei, tää sen hirveän yksinkertainen simppeliä hommaahan tää on. Että siitä mä kyllä nautin.